Joo, mä kävin muutaman testikiihdytyksen tuolla ottamassa. Katsotaan nyt vähän, että miltä tää näyttää. Katsotaan nyt tätä käppyrää tätä ensimmäistä vähän. Niin. Eli 3000 kierroksessa semmonen 0,7 baaria ja lähdetään vähän ylöspäin. 4000 kierrosta niin 0,7 baaria, aika lailla ahtoja ja noustaan ylemmäs. 0,72 5 tonnissa. Noustaan 6 tonniin. 6 tonnissa 0,87 baaria. Mitäs piikkiä me täältä saatiin? Siellä. Yli 1 baari remmiahtimella. Kattokaa nyt tuota. Mutta joo, siellä näkee, että ei tuo remmi ihan turha kapistus ole.